Heipsut täältä kaupalta. Täällä ollaan nyt torstai, perjantai, lauantai ja vielä ensi viikollakin torstai, perjantai, lauantai, eli silloin 20. päiväkin ollaan vielä täällä paikalla. Ja klökiä tarjolla sekä vähän suklaata. Tervetuloa piristymään ja hankkimaan itselle tai läheisille lahjoja. Super uutisia myös teille, joita ei harmittaa. Jompinkit pirkot loppuin ja nyt kun on kaikki laukut tuolta valmistumassa, mitä tänä vuonna vielä ehditään tehdä, niin ihan muutamaan kappaleeseen jäi tätä neonpinkkiä nahkaa, eli nämä on jo lisätty tuonne verkkokauppaan. Muillekin pirkkolaukkua vielä haaveileville uutisia, eli näiden laukkujen hinta nousee sitten heti tammikuun alusta. Eli on jo viime kesänä meille noin kustannukset ja valmistuksen hinta noussut ja tähän asti ollaan kamppailtu nyt vielä näillä samoilla hinnoilla, niin nyt sitten vielä voisit vuoden loppuun saakka hankkia pirkon näillä tutuilla hinnoilla. Täällä kaupalla on myös jotain ihan superherkullista uutta hipusteltavaa. Eli on saapunut noin mallilaukut tästä lumunvärisestä ja metsänvihreästä meikkilaukusta. Nämä on kyllä niin kauniit sävyt molemmat. Joten toivottavasti tuutte käymään täällä. Ollaankin sitten joulun välipäivät kiinni sekä melkein tammikuun loppuun saakka. Tää kauppa on kiinni ja meikäläinen pitää sitä kesälomaansa. Niin toivottavasti tuutte käymään nyt vielä, kun ollaan nämä viimeiset viikot auki. Tervetuloa! Ja hei, tämä ihana paita. Tämän mä sain joululahjaksi. Kiitos vielä. Super ihana Katri. Katsokaa sitä. Se on Perfecto Mundo. Tällaisia kaunottaria siis saa tuolta Artbai mummilta tilattua.